No niin, eli tervehdys vaan taas kaikille teille katsojille. Tänään mä tulin kertomaan teille Mannerheim ristiritari numero 43 Arvid Janhusesta. Tämä tarina on sikäli aika mielenkiintoinen, koska Arvid taisteli Suomen sisällissodassa punaisten puolella, mutta loppujen lopuksi hänet palkittiin Mannerheim ristillä ja nimitettiin ritariksi. Mitä oikein tapahtui? No, se selviää tällä videolla. Olis muuten tosi hieno juttu, jos sä voisit tilata tän mun YouTube-kanavan ja täten auttaa mun YouTube-kanavaa kasvamaan. Mutta lähdetäänpä nyt Arvid Janhusen tarinan pariin. Arvid Janhunen syntyi 8. toukokuuta vuonna 1900 silloisessa Porvoon maalaiskunnassa työläisperheeseen. Nuoruudessaan Arvid suoritti kansankoulun. Sisällissodassa nuorena poikana Arvid liittyi punakaartiin, koska hän sai käsinsä Venäjältä Suomeen tulleita uutisartikkeleita. Niinpä Arvid lähti sisällissotaan punaisten puolella. Tässä sisällissodassa hän soti Tampereella sekä Pispalassa valkoisia vastaan. Loppu tuli kuitenkin huhtikuussa vuonna 1918, kun hän antautui Tampereella ja niinpä Arvid jäi valkoisten vangiksi. Totta kai tällaisesta toimista sai tuomion ja Arvid tuomittiin tuolloin 3 vuodeksi kuritushuoneeseen. Mutta Arvidhan oli tuolloin aika nuori, juuri täysi-ikäisyyden kynnyksellä oleva, joten hänen nuoresta iästään johtuen tämän tuomion Arvid pääsi suorittamaan ehdonalaisena, eli vankilassa hän ei viettänyt aikaa. Armeijan kutsuntaikä koitti Arvidin kohdalla 1920-luvulla, mutta häntä ei kelpuutettu suorittamaan asevelvollisuuttaan luonnollisesti siksi, koska hän soti sisällissodassa punaisten puolella. Hänet katsottiin epäuskottavaksi henkilöksi ja hänen poliittista vakaumusta epäiltiin. Arvidin mielessä oli kuitenkin jotain, mitä me emme koskaan saa tietää. Hän muutti Rovaniemelle 1930-luvulla paatturin ammatin perässä, ja täällä Rovaniemellä hän liittyi suojeluskuntaan, jossa hän toimi vuosina 1934-1937. Vuonna 1937 hän muutti Helsinkiin, ja hän oli täälläkin mukana tässä suojeluskuntatouhussa. Ilmeisesti Arvid oli päättänyt niin sanotusti vaihtaa puolia, jättää punaisen ajatusmaailman ja olla Suomelle niin hyvä kuin hän vaan voi. Talvisodan päätyttyä Arvid halusi liittyä vapaaehtoisena mukaan talvisotaan sotimaan Suomen puolella, mutta hänen aikansa punakaartilaisena oli yhä edelleen Suomelle vähän niin kuin tällainen punainen vaate, joten häntä ei otettu mukaan talvisotaan sotimaan. Tai sotaan hän osallistui siinä mielessä, kun hän oli ammatiltaan vaatturi, niin hän valmisti talvisodan sotilaille lumipukkuja. Talvisodan jälkeen kuitenkin Arvid pääsi suorittamaan varusmiespalvelusta Uttiin aika vanhana, nimittäin 39 vuoden iässä. Mä en itse ole ikinä kuullut, että näin iäkäs henkilö olisi käynyt armeijan. Oletteko te katsojat ikinä kuulleet kenenkään käyneen armeijaa noin vanhana tai jopa vanhempana? Kertokaa ihmeessä kommenteissa. Jatkosodan alkaessa viimeinkin isämaamme puolustaja Arvid pääsi tositoimiin. Hän sai komennuksen liittyä jo talvisodassa perustettuun jalkaväkirykmentti 26. Tässä rykmentissä taistelivat Porvoon seudun, Sörnäisten ja Kallion alueelta koostuvista joukoista. Ja tämä rykmentti niitti paljon mainetta kansalaisten keskuudessa. Itse asiassa tällä rykmentillä oli lempinimi S-rykmentti. Korporaalinatsoilla konekiväärimiehenä toiminut Arvid taisteli Suokumaalla, Kähärilässä, Villavaarassa, Kuismalassa ja Viitanassa. Arvid oli huomattavasti asetovereitaan nuorempi kaveri, mutta tämä ei kuitenkaan menoa haitannut laisinkaan. Hän ei moittinut nuorempia, vaan asetti itsensä samaan asemaan nuorempien kanssa. Tämän lisäksi Arvid oli sotilaallisesti erittäin tehokas ja hän teki hyvin tulosta aikaan rintamalla, joka palkittiin parhaimmalla mahdollisella tavalla. 26. marraskuuta 1941 oli Arvidille kohtalokas päivä.
Hän oli joukkueensa kanssa tekemässä vastahyökkäystä ja tässä hyökkäyksessä Arvid teki jotain uskomatonta. Hän oli ryhmänsä etunenässä vihollisen kanssa nokikkain, kun hän juoksi suoraan vihollisten keskelle konepistooli kainalossa ja alkoi tykittää vihollisia. Hän ampui kaikki mukanansa olleet 4 lipasta tyhjäksi ja tämän jälkeen hän otti vielä viholliselta aseen ja alkoi ampumaan sillä vihollisia. Tässä rytäkässä uhkarohkea sankari Arvid haavoittui äärimmäisen vaikeasti vatsaan. Arvidia lähdettiin välittömästi kuljettamaan sotasairaalaan, jossa hänet leikattiin. Valitettavasti Arvid menehtyi kuitenkin tuolloin haavoittumisen aiheuttamaan shokkitilaan tämän leikkauksen jälkeen. Päivä Arvidin menehtymisen jälkeen 27. marraskuuta 41 maamme sankaripuolustaja Arvid Janhunen nimitettiin Vapauden ristin toisen luokan Mannerheim-ristin ritariksi. Tätä nimittämistä edellytti hänen erinomainen sekä uhkarohkea toiminta sodassa. Hän teki muun muassa uhkarohkeita, mutta menestyksekkäitä partioretkiä vihollisen puolelle. Tämän lisäksi erässä puolustustilanteessa hän kaatoi automaattikiväärillä 1 istumalta monta vihollista. Hän teki myös tempun, joka on hyvinkin sykähdyttävä. Hän tunkeutui vihollisen asemiin heittäen granaatteja ja tuhoten kaiken, mikä tuli hänen eteensä, ja tässä samassa rytäkässä hän otti myös monta vihollissotilasta vangiksi. Nämä ja useat muutkin syyt riittivät Arvidin nimittämiseksi Marskin ristin ritariksi numero 43. Nimitysperusteita Arvidille oli monia, mutta päällimmäisenä ovat urheus, taistelutahto ja sitten se, että hän oli valmis mihin vaan, mihin hänet käskettiin. Valitettavasti hänen kohdallaan tämä urheus koitui hänen kohtaloksi. Surullistahan tässä on se, että tämä ritariksi nimitys tapahtui hänen kuolemansa jälkeen. Elikkä hän ei koskaan saanut tietonsa sitä, että hän sai tämän ritarinimityksen. Arvid Janhunen oli erinomainen esimerkki siitä, että vaikka hänen aikaisempi nuoruuden poliittinen vakaumus nojasi itäänpäin, niin siitä huolimatta hän käänsi takkinsa oikeaan suuntaan. Vaikka hänen historiansa oli mitä oli, niin hän oli yksi suurista suomalaisista. Hän oli myös ensimmäinen Marskin ritari, joka kaatui. Maamme sankaripuolustaja on haudattu Helsingin Hietaniemen sankarihautausmaahan. Arvidin Mannerheim-risti katosi aikoinaan, kun hänen vaimonsa kuoli, mutta tämä kunniamerkki on kuitenkin jotenkin löytynyt ja se on sen jälkeen kiertänyt suomalaisten kunniamerkkien keräilijöiden parissa. Sellainen oli Arvidin tarina. Kaikki kunnioitus hänelle ja etenkin kiitos. Lepää rauhassa. Mitä mieltä sä olit tästä videosta? Kommentoi ihmeessä ja heitä vaikka yläpeukku tälle videolle. Mä lopettelen tämän videon tällä kertaa tähän, eli me nähdään taas seuraavalla videolla. Se on morjes!